jos mä osaan, niin mä joskus siirrän ne jotenkin johonkin YouTube-kanavalle, mutta se on ehkä vähän sen toissijainen puoli tätä hommaa. Hypätään tämän päivän agendaan. Me ollaan saatu mitä miellyttävin valmentaja vieras alustamaan tähän meidän kanssa, eli meillä on jo 80-luvulta asti valmentanut Jaakko Hännisenkin valmentajana tuksi tullut Teppo Karhu meidän alustajana tänään. Lämpimästi tervetuloa, Teppo. Hienoa, että löysit aikaa tähän. Kiitos, kiitos. Kuuluuko ääneni? Kyllä kuuluu, mitä mainioimalla tavalla. Hypätään he suoraan asiaan. Mua oikeastaan itseä kiinnostaa sellainen, että kun olet jo 80-luvulta asti pyöräilijöitä valmentanut, niin mikä on sun mielestä niin kun ajatellaan sitä valmentamisen ydintä? Mikä on muuttunut 80-luvulta tähän päivään? Onko mikään muuttunut? No joo, toki omassa valmentajuudessa on tapahtunut paljonkin muutoksia. Valmentajan valokuni on varmaan aika lailla yhteneväinen kaikkien valmentajien kanssa. Kun 80-luvun puolivälissä aloitin valmentamisen juniori-ikäisistä pyöräilijöistä, niin silloinhan se päähuomio keskittyi pyöräilijöiden fysiikan kehittämiseen ja rakentamiseen. Ja sitten kokemuksen karttuessa ymmärrys pyöräilijän, varsinkin maantiepyöräilijän suorituskyvyn kehittymisestä ja vaatimuksista on tietysti kasvanut siinä määrin, että tällainen kokonaisvaltaisen valmennuksen käsite on tullut tutummaksi ja aina vaan tärkeämmäksi. Ja oman kokemukseni perusteella pidänkin sitä nyt tällaisena ohjenuorana itselleni. Ja sen mukaan pyrin nuoria pyöräilijöitä opastamaan. Se, että miten valmennus, onko se nyt kokenut suuria muutoksia tässä pyöräilyn piirissä, niin ehkä kestävyysurheilun valmennuksen erityispiirteet, varsinkin fysiikan osalta, sehän on ollut aaltoliikettä, milloin on vannottu suuren määrän nimeen ja milloin taas on keskitytty nopeusvoimaominaisuuksiin määrän kustannuksella. Miten se sitten Suomen pyöräilyssä ja urheilijoiden menestyksessä on näkynyt, niin eipä juurikaan. Huipulle on monta tietä. Mutta semmoisen olen pannut merkille tässä vuosien mittaan nuorien pyöräilijöiden valmennuksessa, että varsinkin kun puhutaan lasten, siis 10-14-vuotiaiden valmennuksesta, niin on tuntunut viime vuosiin asti siltä, että heidät on tavallaan vähän unohdettu tässä seuratoiminnassa. Siinä mielessä, että tietysti on seura, jotka on tämän hoitanut aina hyvin, mutta on yleinen havainto, että vanhempien, puhutaanko nyt sitten masteripyöräilijöistä tai valmentajista tai molemmista tai muusta seurahenkilöstä, niin se nuorten opastus on ollut aika vähäistä. Ja kun vertaan sitä omiin kokemuksiini junioripyöräilijänä 70-luvulla, niin
Kyllä, vanhemmat pyöräilijät piti kunnia-asiana opastaa ja ohjata tietysti valmentajan kanssa, mutta kyllä ne vinkit tuli siitä lähipiiristä ja usein ne tuli kyllä kokemuksen syvällä rinta-äänellä ja niistä otettiin oppia. Nyt taitaa olla niin, että vanhemmat pyöräilijät keskittyvät pelkästään siihen omaan tärkeään masterpyöräilyyn ja junioreiden opastus on jäänyt vähän sinne taka-alalle. Korjatkaa toki, jos olen väärässä, mutta tämmöinen minun havainto tässä on ollut nyt kun on siirrytty tälle vuosituhannelle. Joo, toi on oikeastaan ihan mielenkiintoinen. Ehkä se, mihin tuossa valmennuksen näkökulmasta itse tarttuu, että se on kuitenkin aika herkkä ikävaiheessa 10-15 vuotta just sen taidon oppimisen kannalta. Eli kyllähän meistä fysiikkaa tehdään vanhemmallakin iällä, mutta itse mitä on tässä havainnoinut, huomattavasti pienemmällä kokemuksella kuin vaikkapa Teppo, on se, että useasti meillä jää kuitenkin vaikkapa kansainvälisissä kilpailuissa suomalaisilla niin taidosta kiinni. Maantiellä vaikkapa pääjoukossa ajaminen, vastaavat taidot. Fysiikkaa pystyy rakentamaan kyllä. Se on huomattavasti suoraviivaisempaa, mutta kyllä ne tietyt ajotaito-ominaisuudet, niin kyllähän ne tarvitsisi tehdä aika nuorena, jotta ne sitten hallitsee. Tietenkin on poikkeustapauksiakin, mutta kyllä mä näen kanssa, että seurien roolihan on merkittävä juurikin tässä nuorten ikävaiheessa ennen kaikkea sen taidon opettamisen kannalta. Yhteislenkit tietenkin tulee sitten maantiellä jossain kohtaa kuvioihin, mutta kaikki pyöräilijän perustaidot, jotka yhdessä urheilijan perustaitojen kanssa muodostaa kuitenkin sitä vahvaa kokonaisuutta. Miten Teppo, sellainen, että mitä sellaisia asioita sä teet vielä valmentajana? Pystytkö sanomaan asioita, mitä sä teet samalla tavalla 2020-luvulla, kun sä teit 80-luvulla? Kyllä kerroit, että olet kulkenut valmentajan sitä luontaista polkua, että kehityt koko ajan, tutkit asiaa ja se niin kuin kehittyy se valmennus, niin huomaatko kuitenkin sellaisia asioita, mitkä ei olisi välttämättä muuttunut ajan saatossa? No toki eihän nuori urheilija ja hänen kroppansa ole juurikaan muuttunut. Valmiuksissa on ehkä vähän tultu alaspäin. Palaan vielä vähän tuohon asiaan, minkä itsekin otit esille, eli ajotekniikka, ajotaito. Oli aika ikävä ja jopa surullista huomata silloin, kun olin Puolustusvoimien urheilukoulussa yli 10 vuotta ja toimin siellä myös pyöräilijöiden vastaavana, niin aina vaan enemmän suht koht Suomen tasolla menestyneitä maantiepyöräilijöitä, jotka eivät olleet ajaneet rullilla, jotkut eivät vapailla rullilla, jotkut eivät olleet jopa nähneet niitä ikinä. Ja tästä hyvä asinsilta vapaat rullat on se laite, jonka velvoitan jokaisen valmennettavani opettelemaan ensimmäisen 2 viikon aikana, kun valmennussuhde alkaa, jos ei se ennestään ole tuttu. Vähän samahan tuli viime kerralla Tom Flaksisin keskustelussa esille. Hän mainitsi jossain kohtaa, että treenerit eivät ole harjoitusvastukset niitä nuoren pyöräilijän paikkoja olla, koska kyllähän se niin on, että niillä vapailla rullilla nuori pyöräilijä tekee
aivan kaiken sen, mitä tarvitsee sisäharjoittelua tehdä. Sitten tullaan kuitenkin siihen, että sen nuoren pyöräilijän kohdalla on kaikki se muu harjoittelutoiminta myös. Mä otan hei tässä pienen poikkeuksen meidän alustukseen siinä mielessä, että yleensä tämä on ollut aina kahden hengen keskustelu. Mä otan mukaan Peter Matsonin. Hän on Falunissa valmentaa maastopyöräilijöitä. Peter, miltä maastopyöräilijöiden taitotaso pyörän päällä vaikuttaa? No mä olin justin painamassa sitä kättä ylösnappia tässä, koska just tässä rullilla ajoa, mitä Teppo sanoi, kuvaili tässä, että jotkut, joka tuli siinä armeijaan ja ei osannut ajaa rullilla, niin meillä oli semmoinen aha-juttu tässä syksyllä, kun no ei ollut kisakautta, mutta kun niitä pienet kisat, mikä oli ohi, niin siirrymme kaikki enemmistötreenit meni sitten niinku polun ajoa, et ei mitään suunniteltua ajoa, vaan nautimme polkuajoa ja etsimme uusia polkuja. Ja sitten huomasimme, että ne joka kävi eka vuosi tässä lukiossa, niin ne ei osannut ajaa maastossa, niin kuin oikeassa metsässä, siellä missä oli luontopolkua. Et siellä tekniikka ei vaan riittänyt, mutta sitten heti kun siirrymme rakennetuilla poluilla, niin kuin bikeparkkeissa tai vastaava, niin sitten vaan pyörä lensi. Silloin homma oli hanskassa, mutta kun oli luontopolku, niin silloin ne ei vaan osannut ajaa. Ja se oli uusi. Se ei ole mitään, mikä on nähty ennen täällä. Et nyt tulee semmoinen vuosi tai ajankohta, milloin, nyt mä en löydä sitä oikea sana, uusi ryhmä, missä ei ole niinku ajanut kuin tehdyillä jutuilla. Todella ollut säätöjen mukaan koko ajan, kun ne on ajanut. Ja se vaikuttaa tähän tekniikkaan. Ja nyt jos puhutaan maastopuolella, niin tämän päivän maastopuolella, maailman tasolla maastossa, niin vaatii todella paljon tekniikan osaamista. Ja se on opettava just tässä iässä. Et en siinä yläaste ja kouluiässä, niin silloin se on opettava se enemmistö siitä tekniikkaa ja pyörähallintahommia. Ja ilman sitä sit tulee olemaan vaikea pärjää maailmalla maastossa tänä päivänä. Ja sama pätee oikeastaan omasta mielestäni lähestulkoon kaikkiin pyöräilyn lajeihin, että taitotaso tulee opetella, riittävä taitotaso nuorena. Ehkä ratapyöräilyn teamsprintin starttaaja voi olla teknisesti hiukan heikompikin. Useasti hekin toki tulee BMX-pyöräilyn maailmasta sitten kansainväliselle tasolle. Mutta taitohan on tärkeä komponentti ja se on toivottavasti meidän aiheena laajemmin vielä meidän valmentajafoorumeissa, mutta toisaalta taidon harjoittelullehan on mahdollista ohjelmoida vanhemmallakin urheilijalla paikkansa vuoteen. Vähän päivän aiheeseen, joka oli vuosisuunnitelma, urheilijan vuosikello, nimityksiä on monia. Ennen kuin mä kysyn meidän vierailta, että kuinka moni teistä käyttää vuosisuunnitelmia, niin me vaihdetaan pari sanaa Tepon kanssa. Teppo, oikeastaan ensimmäisenä kysymyksenä, että teetkö itse valmennettavillesi vuosisuunnitelman? Kyllä teen. Onko sellainen perinteinen Excel-mallinen, missä on ruutuja ja
vähän painotuksia? No se on yhdelle A4:lle pienellä tekstillä koko vuosi. Ja siitä löytyy tietysti tärkeimmät leirit, kilpailut, testit, opiskelijoilla, koeviikot, kirjoitusajat ja niin edelleen. Ja sitten tietysti viikoittaiset harjoitustuntimäärät. Ja saatanpa jopa suunnitella niin tarkkaan, että olen jaotellut sen viikon tuntimääräkin jo eri harjoitteille. Mutta tämän teen yhdessä urheilijoiden kanssa. No se oikeastaan vastasikin vähän mun seuraavaan kysymykseen, joka olisi ollut se, että kysytään se näin päin, että näet ilmeisesti, että tämä on myös tärkeä urheilijalle tietää tämä vuosisuunnitelma. Urheilijahan karkeasti tietää, että viikolla 4 mennään leirille, viikolla 8 mennään leirille ja kisat alkaa Lattomerellä huhtikuun tokaviikon viikonloppu, mutta onhan siinä niin kuin urheilijalle aika paljon enemmänkin sitten saatavissa, kun se selitetään hänelle. Kyllä. Me kirjaamme myös tähän vuosisuunnitelmaan tulevan kauden tavoitteet. Niin tulostavoitteet kuin sitten kehittymistavoitteet. Ja ei pelkästään pyöräilyn osalta, vaan opiskelun, työn, vastaavan kielitaidon opettelu ja niin edelleen osalta. Tämä hyöty, mä näen sen erityisesti urheilijalle siitä, että hänellä on tieto tulevasta ja tavallaan varmuus siitä jatkuvuudesta. Ja olen havainnut, että se sitouttaa urheilijan paremmin treenaamiseen ja niiden tavoitteiden saavuttamiseen tai pääsemiseen. Ja jotenkin niin kuin itsellä on muutamakin urheilija, kenen kohdalla mä näen sen tosi tärkeänä, että meidän vuosi rytmittyy. Et meillä on selkeästi se jakso, että on se syysharjoittelun aika, prepataan vähän kroppaa ja näin. Ja sitten jossain kohtaa siinä talvea vaihtuu tavallaan se hetki sinne kilpailukauteen valmistavaan kauteen, jolloin tulee myös se, että urheilija saa sen ajatuksen, että nyt alkaa harjoitukset muuttumaan ehkä vähän vaativammiksi ja niiden vaatimustaso kasvaa. Ehkä tiettyihin harjoitteisiin pitää panostaa vähän enemmän. Ja niin kun mä näen sen omalla kohdallani välillä silleen urheilijoiden kanssa, että se, niin kun, se luo urheilijoille sitä, että miten he vaikkapa henkisesti latautuu mihinkin kohtaan kautta. Syksyllä pitää osata ottaa riittävän rennosti. Ja sitten toisaalta keväällä tietyt viikot, niin se fokuksen pitää olla riittävä siihen urheilemiseen. Ja sehän ei onnistu, se kova fokus siihen urheiluun kevään viikolla, jos samaan aikaan on koulussa koeviikko. Lukion 4 kurssia pitää kirjoitella samalla, niin onhan tässä niin kuin, sehän on merkittävä, että miten sen urheilijalle esittää, koska urheilija saattaa myös saada siitä sitten siihen omaan ajatukseensa tukea, että mitä pitää milloinkin tehdä ja kuinka intensiivistä se tekeminen on. Joo, nimenomaan harjoittelun rytmittäminen, että harjoittelun lomaan tulee riittävästi kehittäviä kovia viikkoja ja sitten niitä palauttavia lepoviikkoja, joissa itse asiassa se kehitys, fyysinen kehitys tapahtuu ja toivottavasti myös henkinen kehitys. Kun tekee vuosisuunnitelmaa, niin siihen se on helpompi hahmottaa ja sen näkee sen rytmityksen itse valmentajana näen ja myös urheilija näkee sen. Muuten on helppo, varsinkin täällä pimeä ja
pitkän pimeän ja kylmän aikana tehdä se virhe, että harjoitusviikoista tulee toistensa kaltaisia, monotonisia, joko liian kuormittavia tai yleensä liian kuormittavia. Ja jos ei meillä ole sitä vuosisuunnitelmaa, niin me joudutaan kahlaamaan ne tehdyt harjoitusohjelmat aina läpi taaksepäin ja katsoa, että missä kohtaa on alkanut mennä vikaan, jos se siltä näyttää. Vuosisuunnitelmasta sen näkee aika nopeasti. Otetaan ehkä vähän eteenpäin ja sitten päästetään meidän ihmisiä vielä ääneen. Mites sitten reagoiminen oikeastaan, meillä on vuosisuunnitelma, niin kuin, no se on tietty tyhmä kysymys, että kuin kiveen piirretty se on, niin ei kysytä sitä, vaan kysytään enemmänkin, että minkä verran sä käytät vuosisuunnitelmaa esimerkiksi normaalivuotena, kun on leirit pyörimässä ja näin, niin sehän rytmittää myös toisaalta vuosisuunnitelmaa aika paljon sitä, että miten sinne leireille tulee valmistautua. Urheilija näkee myös itse sen, että missä kohtaa on ne hetket, kun pitää prepata itsensä siihen, että ei voi lähteä leirille vaan 1-2 pystymettästä tammikuussa, vaan kyllähän sinnekin pitää valmistautua. Onko talvella leirit sulla vuosisuunnitelman niin kuin tietyt peruspilarit, joiden ympärille se rakentuu, vai miten yleensä talvea olet rakentanut? Joo, kyllä se rakentuu tietysti suuresti näiden leirien ympärille. Ja normaali talvina niin osa valmennettavista on aloittanut jo ajoleirit tammikuussa, jatkaen helmikuussa ja sitten maaliskuussa. Nyt tietysti viime talvi sotki aika lailla suunnitelmat. Osa ehti tehdä tammi jopa helmikuussa leirin, mutta maaliskuussa ne oikeastaan ne tärkeimmät leirit tai leiri jäi toteutumatta. Eihän siihen vuosisuunnitelmaan tietystikään pidä hirttäytyä, vaan kyllähän se elää koko ajan ja sitä pitää päivittää tilanteen mukaan, mutta se on hyvä runko. Ja kun siihen käytän lokakuun, voi sanoa kokonaisuudessaan tämän vuosisuunnitelman rakentamiseen urheilijoiden kanssa, niin siihen käytetty aika, niin se maksaa itsensä takaisin kyllä sitten talven ja keväänkin aikana, kun sitten teen yksityiskohtaisempia viikoittaisia harjoitusohjelmia. Sen verran voisin tarttua tuohon, kun otit jo vähän esille, että viime talvena alkoi leiriä jäämään pois ohjelmasta ja tämä talvi tässä nyt näyttää, miltä näyttää, niin mites tänä talvena sitten, kun leirejä ei ole, niin miten vuosisuunnitelman rytmittäminen sulla eroaa siinä mielessä, että onko se pelkästään huono asia kaikkien urheilijoiden kohdalla, että leirit putoaa, vai voiko urheilija jopa hyötyä siitä jossain tilanteessa, että siellä jää leiriä jostain kohtaa vuotta välistä? Se on tietysti urheilijakohtainen ja riippuu tietysti, missä tilanteessa urheilija on täällä kotimaassa, opiskeleeko hän, missä vaiheessa opinnot ovat, käykö hän töissä ja niin edelleen. Lähtökohtaisesti leirit ovat hyvin tärkeitä ja pidän niiden merkitystä hyvin suurena, koska se tietysti katkaisee tätä normiarkea ja leireillä urheilija pystyy keskittymään täysillä siihen urheiluun, syömään oikein ja lepäämään.
samoin leirit edesauttaa sitä, että pystytään tekemään viikko pari noin 30 tunnin harjoitusviikkoja, joka tuo sitten vastaavasti niitä helppoja viikkoja tänne kotisuomeen esimerkiksi niille koeviikoille tai tiukemmalle työrupeamalle. Nyt sitten tätä talvea suunnitellessa leirin olen suunnitellut vuosisuunnitelmaan maaliskuulle. Tammikuu ja helmikuu on jätetty heti suosiolla pois. Se aiheuttaa tietysti sen, että nyt on haasteita suunnitella tarpeeksi kuormittavia määräviikkoja tähän tammi-helmikuulle ja vastaavasti sitten selkeästi palauttavia viikkoja. Vaarana on, minkä äskenkin toin esille, että viikot puuroutuvat ja niistä tulee toistensa kaltaisia. Ei riittävää palautumista tai toisaalta ei riittävää kuormitusta. Olemme miettineet hiihtoleirejä kotimaassa, joka on erinomaisen hyvä asia. Viikon hiihtoleiri, kun se nyt on mahdollista tehdä melkeinpä joka puolella Suomea, niin jos se vaan muuten on mahdollista järjestää koronakuplassa, niin suosittelen. Kuulostaa oikein mainiolta ja toivotaan, että meillä hiihtokelit säilyy, koska siinähän on, jos aikaisemmin taitoa nostettiin esille, niin ei sovi unohtaa tosiaan urheilijoiden, nuorten urheilijoiden etenkin monipuolista harjoittelua ja siihenhän hiihto sopii kuin nenä päähän. Otetaan meidän vuosisuunnitelmiin kiinni ja meillä on kattaus valmentajia linjoilla. Kuinka moni tekee vaikkapa vuosisuunnitelmaa ja onko joku, kun haluaa vaikka avata ajatustaan omasta vuosisuunnitelmasta? Vuosisuunnitelmahan voi olla erittäin karkeakin linjauksiltaan tai sitten sen voi viedä erittäin pitkälle yksityiskohtiin. Mä voin näyttää jossain kohtaa, mulla on tuossa yhden mun urheilijan vuosisuunnitelma. Haluaako joku kertoa jotakin? Onko kaikkien urheilijoiden vuosisuunnitelmat samanlaisia samalla valmentajalla? Ei ole oikeita ja vääriä vastauksia, on vain rohkeita avauksia. Kuka haluaa lähteä? No, voin hyppää mukaan. Se, joka ei osaa kieli, voi olla ensimmäinen. Juuri näin. Ei, se riippuu aika paljon yksi tai urheilijasta, miten se vuosisuunnitelma näyttää. Voi olla, että jos on esimerkiksi nyt lukiolainen, joka on maajoukkuetasolla, niin silloin se menee aika hyvin ton Teppon ohjeiden mukaan. Mut jos on enemmän kuntoilija, joka on tai master-urheilija, niin sitten elämä tapahtuu koko ajan siinä urheilun ohella, niin sitten on karkeampi ja vähän avaampi se suunnitelma, että on vaan tärkeimpiä pointteja, että tammikuussa teemme tätä, helmikuussa pitäisi olla toi juttu, että ei niitä yksityiskohtia, mikä tulee sitten eliitti-urheilijoilla. Mut kaikilla on jotain semmoista. Ja nuorella urheilijallahan useasti koulu on kuitenkin sellainen, mikä on se elämän yksi merkittävä osa-alue ja rytmittää tietyissä määrin vuoden. Ja tietenkin teilläkin on koulussa eri lajien urheilijoita. Arvokilpailut on eri lajeissa, eri kohtaa vuotta, niin kyllähän siinä tullaan toisaalta siihen, että on tarpeen
tämän vuotta rytmittää. Jos en ihan väärin muista, niin välillä on ollut jopa toukokuussa maastopyöräilyn ensimmäisiä arvokisoja, EM-kisaa ja vastaavaa. Sitten toisaalta maantiepyöräilyn MM ajetaan syyskuussa, syyskuun loppupuolella välillä. Et se on niin kuin, siinähän ollaan jo viitisen kuukautta eroavaisuutta arvokilpailujen suhteen, niin onhan siinä vaatimus myös rytmittää urheilijan harjoittelu tosi eri tavalla. Ja nyt hyvänä esimerkkinä voi olla tässä, että lokakuussa piti panostaa muutamille, että ne oli siinä loppumetreillä, että pääsis ajamaan maailmanmestaruuskisat XCOssa. Niin sitten heidän kanssa piti tehdä hyviä suunnitelmia siihen, ja nyt tässä heti sen jälkeen piti alkaa miettiä maailmankisoja XCEn puolelta. Et se meni kun laidasta toiseen heti, että ei ne voi olla samoilla suunnitelmilla ne tyypit, vaikka ne on samassa harjoitusryhmässä. Mites löytyykö meidän porukoista joltakulta muulta ajatuksia tai kysymyksiä vuosisuunnitelmista? Meidän kuitenkin valmentajafoorumeiden yksi ajatus on se, että saadaan rohkeasti luotua sitä kulttuuria siitä, että suomalaisessa pyöräilyssä valmentajat kunnioittavat toisiaan ja kaikki uskaltavat kysyä, tuoda omia ajatuksiaan esille. Joten haluaisiko joku esittää vaikkapa kysymystä aiheeseen tai aiheen ohi liittyen? No jos ei muut kommentoi, niin voisin lyhyesti kuuluuko ääni? Joo, tosiaan mulla on yksi valmennettava nuori urheilija, jolla panostus on sillä lailla aika kova, että tekee oikeasti töitä, ja nyt sitten sillä lailla tuon vuosisuunnitelman osalta on kans niin kuin lähtenyt toi aika lailla sama, tavallaan oli helppo niin kuin tuohon mitä Teppo tuossa alussa kertoi, niin vähän samalla lailla on niin kuin ajatellut sitä just, että sitä tekee sen, on tehnyt niin kuin suunnitelma ja sitten sitä voi niin kuin sitten säätää. Että on tavallaan niin kuin helpompi sitten hahmottaa sitä tavallaan pidemmälläkin aikavälistä muutosta. Ja se, mikä nyt sitten, niin oikeastaan nyt tähän mennessä, niin se on niin kuin oikeastaan nyt tämän yhden urheilijan kanssa on aika auki se, että ei oikein, vähän on niin kuin kaksi lajia, ja sitten maastopyöräily on aika vahvasti mukana, ja sitten myöskin maantiepyöräily on nyt, niin sitten on niin, että keväällä sitten aika aikaisessa vaiheessa alkaa sitten tuolla Viron puolella maastokisat, ja sitten on ehkä jotain EM-kisahaaveita voisi olla sillä, että on sitten Pohjoismaissa isoja tärkeitä maastopyöräilykisoja alkukaudesta, niin nyt oikeastaan sitten vasta tässä vaiheessa vähän niin kuin aletaan miettiä sitten, että missä vaiheessa sitä pitäisi olla kunnossa, niin tämä on oikeastaan sellainen, mikä sitten vähän aiheuttaa sitten harmaita hiuksia tai mietintää, että miten pitäisi tehdä, kun pitäisi olla ehkä huhtikuussa sitten hyvässä kunnossa ja sitten toisaalta taas sitten koko kesä tai sitten jossain vaiheessa ehkä siellä niin kuin keskikesällä sitten ehkä toinen semmoinen. Mutta tämmöinen tällaisia niin kuin hankaluuksia tai vähän niin kuin uutena tai sillä en ole niin pitkään tätä valmennushommaa tehnyt, niin tässä nyt sitten niin kuin mietitään, että miten tässä pitäisi niin kuin rakentaa tämä. Että osaako joku kommentoida tai mitä mieltä olette aiheesta? Elikkä usein. Mun mielestä saat ensinnäkin Okay, but so the next step is that we have not heard from Mats, and maybe you just send a message to Mats that because I said that I will inform, like we agreed that I will call, but then if there is nothing to inform, then I will not call. It's maybe better Matti that you just send a mail because. Kiitos. Niin Vesa, saat mun mielestä oikeassa paikassa oikeastaan nyt tätä asiaa pohtimassa, koska
toihan kuulostaa juurikin siltä, mitä sä kuvailit, että miten itse lähtisin tekemään, on se, että avaisin vuosisuunnitelmapohjan, on se sitten paperilla tai Excelissä, ja piirtäisin siihen ne kauden tietyt pääkilpailut. Ja siitä lähtisin ehkä taaksepäin sitten kulkemaan niitä ajanjaksoja, jos meillä on vaikkapa muutama pääkilpailu siellä kesässä. Toinen osui sinne jonnekin kesä-heinäkuuhun ja toinen huhtikuuhun. Niin kun ne viikot avaa siihen paperille ja ajatellaan, että on nuori urheilija kyseessä, niin melkein se huhtikuun kilpailurupeaman jälkeen koulussakin osuu yksi koeviikko siihen väliin ja siitä tulee aika luonteva sellainen lepoviikko ja sitten sitä kautta melkein lähtisin itse miettimään, että missä on ne päätapahtumat, mitä niiden väliin jää, mitä niiden välissä pitää tehdä, missä kohtaa levätään. Mites Teppo, miltä Vesan pohdinta sun mielestä kuulosti, jos ajatellaan, että pari kisaa, pääkisaa tulossa ja sitten kuitenkin kiva olla koko kesäkin kunnossa ja kenestäpä ei olisi. Mutta miten Teppo, mitä ajatuksia sulle heräsi? Niin, itse kysyisin urheilijalta, että kummassa haluaa menestyä. Tietysti hän vastaa, että molemmissa. Mutta jos antaa kysymyksen, että mainitse jompi kumpi, kummassa haluat menestyä, ja sitten painotus sen mukaan, jos pitää, hän haluaa menestyä maastossa, niin hän keskittyy sitten myös maastoon ja ajaa ne kisat kesällä tai keväällä, ja milloin se pääkisa onkin, vaikka se olisi sitten keskikesällä tai vaikka loppukesästä, niin pidetään se kevään maastokisojen jälkeen mielessä. Sen jälkeen hypätään keskikesällä vähän maantiepyöräilyyn, kunnes sitten taas ennen tärkeitä kisoja tai tärkeimpiä maastokisoja otetaan riittävän pitkä valmistautumisjakso ja keskitytään siihen maastopyöräilyyn. En tiedä, minkä ikäinen urheilija sinulla on. 17 tai 18. Joo. Hän on sen ikäinen, että mielestäni hänen pitäisi nyt tehdä jo tässä vaiheessa valinta jomman kumman suuntaan. Joo, kyllä me se varmaan on sillai, on aika tai sillai on niin kuin jo mietitty, että mietitty aika. Tai siinä mielessä tavallaan sen on helppo, siinä mielessä ehkä helppokin asia, että ne kevään kilpailut on tärkeitä ja sitten pyritään olemaan siinä kunnossa ja sitten on ehkä aika sitten harjoitella sitten taas välillä tuossa ennen kesää. Että siinä semmoinenkin tietysti, että kun se kuitenkin, nyt jos ajatellaan, että huhtikuussa on kisat, niin aina kuitenkin Suomessa on talvi ja sitten, että miten paljon sitten on mahdollista päästä leireille ja onko mahdollista ollenkaan, niin aina se sitten, ne harjoitusolosuhteet on sitten parempi, että paremmat kuin lumet sulaa ja tulee vähän lämpöisempi ja niin poispäin. Joo, se on haasteellista. Puhuit Viron kisoista maastossa. Virolaiset nykytilanteesta huolimatta leireilevät niin kuin ennenkin. Ja ovat aika valmiita kevään maastokisoihin. Joo. Että se tuo tietyn haasteen. Onko Vesa, oletko vähän sitä sivusit tuossa aikaisemmin, mitä olette vuosisuunnitelmanne mietiskellyt, niin oletteko ihan viikkoja kuitenkin lähtenyt rytmittämään silleen, että on selkeästi viikot, kun on intensiivisempää harjoittelua ja sitten on kevyempää harjoittelua, oletteko jaotellut maastopyörä ja maantiepyöräviikkoihin esimerkiksi?
Ei ole sillä lailla ei ole jaettu, että se on pyöräilyä ja vähän sitten niin kuin tilanteen ja olosuhteiden mukaan, että millä milloinkin on sitten, tämä nyt jotenkin rätisee tämä mun kaiutin, kuuluuko se sinnekaan? Ihan hyvin kuuluu, kiitos. Nyt saat mutella kyllä. Nyt meni, joo. Joo, ei ole niin kuin, että enemminkin se on niin kuin sillä, että minkälaista on olosuhteita, missä on parempi ajaa, että sisällä ja ulkona ja maantiellä ja maastossa, niin ei ole niin kuin sillä, mutta enemmän niin kuin on pyrkimys siihen, että olisi niin kuin paremmin rullaavat olosuhteet enemmän kuin sitten hangessa möyrimistä. Että ehkä siinä on niin kuin se, siinä on ehkä semmoinen oleellisin pointti, että niin kuin vauhdikkaampaa jo enemmän kuin sitten hidasta. Joo, tähän, anteeksi, jatka vaan Teppo. Niin tähän vielä, että kannattaa tosiaan yrittää huippua tai kahta huippua kauteen. Koko kautta ei voi olla hyvässä kunnossa, voi olla jonkinnäköisessä kunnossa, mutta sitten jää se ehkä se kauden kruunu saavuttamatta, jos yrittää tasaisesti taklata keväästä syksyyn. Rohkeasti rytmitystä ja keskittymistä tiettyihin kisoihin. Mitenkäs Petter, onko sulla maastopuolella siellä Ruotsissa urheilijoita, joilla on kaksi lajia ohjelmassa, jos ajatellaan hiukan, että maaston ulkopuolelta, että yhdistääkö joku vaikkapa maantien ja maaston, ja jos yhdistää, niin näkyykö se harjoittelussa jotenkin? No, on niitä, joka yhdistää eri lajia, että tässä ne ääritapaukset on niitä, joka ajaa kisoja XCO, XCM, enduroja, syklo tai jopa maantiet. Ne voi ajaa niin kuin melkein 5 eri kisalajia vuodessa. Toki ei kaikissa ole yhtä tärkeä panostus, mutta aina silloin, kun urheilija itse sanoi, että se halusi onnistua tai valmistautua paremmin niin kuin toiseen lajiin, niin sitten se treeni muuttuu vähän sinne päin, että se auttaa siinä, että jos ottaa esimerkiksi syksystä, niin meillä oli Ruotsin maantie mestaruuskisat oli vasta lokakuussa, niin maastokausi oli takana jo, niin silloin meillä oli 8 maastopyöräilijää, joka lähti, sanoi vaan, että ne halusivat kokeilla sitä maantie treenaamista, niin sitten hommasimme niille sitten, oliko 2-3 viikon maantieharjoitteluohjelma, että ne sai sitten mennä niin kuin muun ryhmän ohella, että sai valmistautua siihen. Et muuten ne ei osannut yhtään mitään taktiikkaa ja porukkaa ja mistä, ja ei ne nyt yksi onnistui hyvin ja muut tippui sivutuulessa, että ne ei osannut sitä, mutta ne halusi kokeilla sitä ja annoimme heille mahdollisuus sitten valitsee niitä oikeita treeniä. Et meillä on se vähän liian hyvä ongelma täällä, että meillä on nyt yli 90 pyöräilijää parhaillaan tässä lukiossa. Ensi vuodesta tai syksystä meillä on tasan 100 pyöräilijää tässä. Ja siellä on BMX, on downhill, on enduro, on maantiepyöräily, ratapyöräily ja kaikki XC-lajit siinä ja sykloa, että pääsee niinku valitsemaan aika vapaasti, että löytyy treenejä, jos haluaisi, jos yksi maastokuski sanoo, että nyt se haluaa ajaa maantietä, niin sitten löytyy treeni, mihin se voi mennä, ja jos toinen sanoo, että se haluaa ajaa enduro, niin sitten löytyy endurotreeni, mihin se voi mennä. Ja emme kieltää kenen menemästä mihinkään, että
jos ne haluaa ajaa kisaa, niin sitten me annetaan mahdollisuuksia heille ajaa kisanomainen treeni ennen sitä kisasuoritusta. Matti, anna mennä vaan. Niin, en mä tiedä, siis tuo Teppo Karhukin sanoi, että jossain vaiheessa pitää päättää, varmaan se 17-18 on, missä pitää päättää. Meillä ainakaan kukaan ei vielä nyt lopullisesti ole päättänyt tässäkään vaiheessa, mutta se, että mä näen, että niin kuin, jos Suomi-perspektiivistä katsoo, niin olisi syytä ajaa varmaan kaikkea, mitä liikkuu, koska niin on, että siinä vaiheessa, kun ryhdyt maantiepyöräilijäksi, sulla on pakko mennä rajojen ulkopuolella aika vinhaa vauhtia, koska täältä ei mitään kisoja löydy. Ja sitten meillä, jos niin kuin, on ajettu niin kuin BMX Racingistä, no DH:ta ei ole vielä ajettu, koska mä en anna sitä ajaa, koska siinä niin kuin tulee liian isoja paukkuja niin kuin lähtökohtaisesti verrattuna näihin muihin, mutta kaikkiin muita lajeja, niin mä näen, että ne kaikki muut lajit on työkaluja niin kuin sille päälajille, jotta on niin kuin radalta, maastosta, syklokrossista, kaikkia on ajettu ja jokaisessa niin kuin, jokaista voi käyttää hyvänä työkaluna siihen sun omaa fokusjuttuun, mitä sä haluat tehdä. Ja kaikista varmaan sit hyötyy loppujen lopuksi niin kuin taidon tai jonkun ominaisuuden kannalta ainakin, mutta ainakin mä näen, että niin kuin meillä pääkaupunkiseudulla, kun on esimerkiksi Piantsi Cup, niin kyllä kannattaa mennä ajamaan jokainen lähtö, jota löytyy, koska se varmasti on, niin kuin, kiso ei ole turhan paljon, niin kuin tässä, vaikka pääkaupunkiseudulla on paljon enemmän kuin ehkä jossain muualla, mutta niin kuin kovin tylsäksi tulee, jos niin kuin pelkästään yhdellä lailla vetelee. Halusko Petter sieltä nosti käden, mä päästän sitten Tepon ääneen. No se oli, mä painoin väärän nappia, mutta mä lisään yhden tai kahden hauskan esimerkin tähän, mikä on tullut vastaan. Että mä oon samoilla linjoilla Matin kanssa, että kannattaa kisata niin paljon kuin vaan mahdollista, mutta pitää mielessä kuitenkin, että nuoret lapset tai nuoret, josta puhutaan nyt tässä, niin niiden liikkuminen pitäisi olla hauska. Muuten ne lopettaa koko toimintaa. Että yksi esimerkki, mikä on tullut vastaan tässä Ruotsissa, on Emil Lindgren-niminen maantiepyöräilijä. Se ajoi nyt tänä vuonna Leopard Pro Cyclingissä. Se oli tässä, kävi lukiossa. Kun se aloitti lukio, niin se ei ollut ajanut kunnon kisaa, ei edes yhtä kisaa. Ja kun se valmistui ylioppilaaksi, niin sillä oli ammattilaissopimus jo takataskussa. Se tuli lukioon maastopyöräilijänä ja siitä tuli ylioppilaaksi maantiepyöräilijänä. Että se vaihtoi laji 3 vuoden aikana ja lähti niinku kisaamatta ammattilaisille. Että ei tarvi aina pakottaa niitä kisoja. Joskus voi olla parempi vaan nauttia ja leikkiä pyörän päällä nuorena. Teppo, ole hyvä. Joo, Matille vastaan, että olen samaa mieltä kanssasi. Se, mitä tarkoitan, että pitää tuossa 7-18 iässä tehdä se valinta, niin olen sitä mieltä, että kyllä se päälaji pitää löytyä silloin. Ja ne valmennuksen suuntalinjat suunnitellaan siihen päälajiin. Mutta toki maantiepyöräilijä voi ajaa maastoa, voi ajaa rataa. En minäkään DH:ta ehkä suosittele, mutta melkeinpä kaikkia muita. Ne on erinomaisia harjoittelumuotoja sitä päälajia varten. Ei maantiepyöräilijäkään tule maantiepyöräilijäksi ajamalla vain pyörää maantiellä, vaikka se pääosa sitä onkin. Kiitos. Ja ennen kuin mä päästän tuosta Vesan ennen Mattia ääneen, niin tässähän tullaan tietyissä määrin siihen, myös siihen vuosisuunnitelman tarpeeseen ja siihen
harjoittelun kerroksellisuuteen. Eli meillä on se, että aikaisemmin nostin, että taitoa pitää harjoitella jossain kohtaa vuotta ja näin, niin sehän on nimenomaan, että vaikka meillä olisi kuinka ja paljon maantiepyöräilyyn keskittyvä urheilija, niin hänhän saa sieltä tiistain Bianchi-Cupista loistavan taitoärsykkeen ja fyysisen ärsykkeen maastokilpailun puolelta ja näin. Eli tämä on hyvää keskustelua, johon on päässyt, ja Vesa pääsee jatkamaan seuraavaksi. Niin, se tuossa Matille vaan kommenttina siitä, just siitä valinnasta, niin siinä puhuttiin niin kuin lähinnä tästä tämän yhden kauden, ensi kauden, että mikä on pääkisa, niin me käsitin, että Teppo varmaan siitä sanoi, että pitää päättää, että mihin sitten panostaa. Mutta muuten heitän tälleen täkynä, että niin kuin tämä Petterinkin esimerkki osoittaa, niin pyöräily on taidollisesti helppo laji. Eli voi päästä maailman huipulle aloittamalla 20-vuotiaana, sekin on tässä osoitettu. Ja sitten nämä maastomaantiejutut, niin sekä miehissä että naisissa, niin on maailman huipulla pyöräilijät, jotka ajaa niin kuin kaikissa lajeissa maailman huipu, niin siinä mielessä niin niitä nyt voisi sitten vaihdella vaikka vuoden välein, jos haluaa. Heitän tällaisen täkyn, koska ei ole kukaan niin kuin todistanut, että se, sellaista ei voisi tehdä, eli jalkojen pyörittely ja sitten kun on riittävät fyysiset ominaisuudet, niin sitten voi ajaa mitä lajia vaan. Taktiset ja tekniset osaamiset tietysti pitää olla riittävällä tasolla, mutta jos verrataan vaikka siihen hiihtoon, niin pyöräilyhän on teknisesti helppo laji. Mä pystyn pyörittämään kyllä jalkoja hirveän hyvin, mutta laita mulle puu tuohon eteen, niin mä pyöritän jalkoisia puussa. Matti, ole hyvä. Joo, ei siis jatkona tuohon, että kyllä se just näin on, että mä olen ihan samaa mieltä tässä, mitä on kerrottu, että päälaji ja pääkilpailu pitää valita. Et toki hyvänä anekdoottina, että itse joskus kun tuolla nuorten EM-kisoissa käytiin Gratzissa maastopyöräilyssä pari kertaa, niin siellä oli semmoinen tyttö kuin Laura Sticker, joka paikalliset sanoi itävaltalainen, että laita sukset jalkaan tai pyörän alla, niin Laura voittaa aina, että lopputos on selvä. No Laura voitti aina, mutta Laura myöskin ajoi U19 niin kuin maailmanmestaruuskisoissa Itävallassa naisessa ekaa kertaa maantiekisassa ja voitti myöskin sen. Kun se rata on sopiva, niin kyllähän sinne sitten voi niin kuin maastopyöräilijäkin saattaa ilman sen kummempia ryhmäajotaitojakin perinnistyä. Että niin kuin toki sekin on, että riippuu, että missä kisataan ja mitä ominaisuuksia tarvitaan, niin toki jokaisessa näissä alalajissa niin kuin oma tietynlainen tajuaminen siitä asiasta pitää olla, kun tarpeeksi ylös mennään, että kai se niin on. Tiina, ole hyvä. Joo, itse asiassa melkein jo Mika ehti kommentilla heittää sen, mitä meinasin sanoa, mutta just mä mietin enemmän kanssa sitä kautta, että mikä on se ominaisuus, mitä kukin laji kehittää. Siis ihan niin kuin fysiologinen ominaisuus. Ja mitä jollakin lajilla, jollain maastopyörällä saa kehitettyä tiettyjä fysiologisia systeemejä ihan eri tavalla kuin sitten taas siellä maantiellä tai radalla tai muuta. Et ehkä sama, mitä niin kuin vuosisuunnitelmassa mä mietin aika pitkälti niiden fyysisten ominaisuuksien kautta sitä ja mitä pystyy milläkin kehittämään ja mitä pystyy helpommin jollakin vaikka ylläpitämään samalla kuin sitten kehittää jotain toista. Jos nyt niin kuin, tai taidot nyt tietenkin, niin kuin moni kommentoikin, niin taidot nyt on erikseen sitten joka lajissa. Mutta ja sitten sama ehkä niin kuin psyykkisiä ominaisuuksia mä mietin, että kyllä niin kuin se, mitä vaatii maastossa, niin se on kuitenkin psyykkisestikin hitusen erilaista kuin vaikka joku kortteliajo tai joku rata. Kisa tai joku tämmöinen, että onhan se niin kuin tietynlaiset eroavaisuudet silläkin puolella, että miten sä tiettyihin kisoihin eri lajien välillä psyykkisestikin valmistaudut ja mitä ominaisuuksia sieltä saa sitten. Toi oli varsin mukavaa, että nivoit meidän hyvin etenevää keskustelua juurikin tähän vuosisuunnitelmatasolle kuitenkin, koska on se
itse näin, että se on myös niin, että äkkiä vuodesta, jos Teppo aikaisemmin viittasi useamman kerran siihen harjoittelun puuroutumiseen, niin on heidän, että omasta mielestäni on mahdollista, että nuoren urheilijan kilpailukesä tietyissä määrin, ei se välttämättä puuroudu, mutta siitä tulee sekametelisoppa, jos lähes viikoittain vaihtuu se kilpailulaji, jossa hän kilpailee. Mitäs Teppo, jos me mietitään suomalaista kisakesää, juhannuksen jälkeen ajetaan maantie SM, sitten tulee ekat maasto SM, sitten on rata SM, sitten on kortteli SM, rata SM, maasto SM, joukkueajo SM. Siinä on monta SM 6-7 viikon ajanjaksolla. Miltä susta kuulostaa tollainen, että viikon alussa pumpataan aina kunkin lajin pyörään renkaat ja lähdetään sillä liikkeelle? Näetkö sen haastavana tai edes mahdollisena osana vuosisuunnitelmaa? On se haastava, mutta ei suinkaan mahdoton. Ja mitä nuorempi pyöräilijä, niin sen paremmin eri lajien sekasotku hänellä toimii. Ja näitä kun tarpeeksi pari vuotta tekee, niin sitten se urheilija itsekin löytää sieltä sen mieluisimman lajin, jota hän alkaa sitten viedä määrätietoisemmin eteenpäin. Eli tässä mä ottaisin tämän ikäkysymyksen, että mitä nuorempi, niin sitä enemmän näitä mahdollisuuksia ja käydään eri kisamuotoja tai viedään urheilijaa eri kisamuotoihin, ei pakottaen, mutta houkutellen. Mitä vanhempi, niin sitä selkeämpi suuntautuminen on sitten siihen päälajiin. Noin yksinkertaistettuna. Ja ehkä itse jatkaisin sen verran, että vanhemmalla urheilijallahan me pystytään siihen vuosisuunnitelmaan mainiosti määrittämään ne A-kisat, B-kisat ja C-kisat. Ne kisat, mihin valmistaudutaan enemmän, ne mihin valmistaudutaan vähän vähemmän. Elikkä jokainen kilpailuhan ei voi olla A-kilpailu, koska muuten meidän pitäisi pyrkiä olemaan kunnossa huhtikuun alusta lokakuun loppuun. Mitä Vesa miettii? No, mulla on nyt koko ajan jotain asiaa, mutta olisin sellaista kysynyt, että miten tarkkaa kukakin suunnittelee ne kilpailukauden kilpailut ja miten näihin tämmöisiin viikkokisoihin niin kuin suhtaudutte, että miten paljon niitä sinne mahtuu. Ainakin itselle tuli nyt viime kausi oli oikeastaan eka kilpailukausi tässä niin kuin valmentajana ja sitten tuli vähän semmoinen tilanne, että jotenkin tuli ehkä, että mitäs tässä nyt pitäisi sitten tehdä, kun on niin kuin kisoja kisojen perään ja sitten on viikkokisoja, minne tekisi aina mieli mennä kaikkiin ja niin poispäin, niin miten tarkkaa te niin kuin sitten suunnittelette sen kisakauden ja onko ne viikkokisat siellä sitten, miten niitä tämmöisiä viikkotempoja tai sitten piatsikappeja ja muuta. Niin. Ennen kuin päästän ketään seuraavaan ääneen, niin toistan vähän itseäni, eli A-kisoja, B-kisoja ja C-kisoja ja sitten tietenkin hyviä harjoituspäiviä kymppitempojen ja vastaavien muodossa. Mites Petter, mä tiedän, että siellä päin on jonkun verran viikkokisakulttuuria. Kerro jotain meille. Valitettavasti tässä kaupungissa se viikkokisakulttuuri on kyllä kuollut pois melkein kokonaan. Että valitettavasti. Oli ennen todella hyvin tässä nyt, mutta ei nyt mitään, mutta jos sitä viikkokisa on olemassa, niin just niitä lajitaitoja, niin siellä, niitä pääsee sinne helpommin treenaamaan kuin esimerkiksi yksin harjoituksessa. Että esimerkiksi jos otetaan rata tai maantietä, niin porukassa ajaminen, kirjen ajoittaminen,
niitä juttuja, mikä ei niinku pysty treenaamaan itse, niin niitä voi käyttää, tai niitä viikkokisoja voi käyttää hyödyksi siinä. Et mä aina, jos on viikkokisoja olemassa, niin mä yritän sanoa, että sinne vaan ajamaan, mutta sitten vähän teemoilla, että ei aina voitosta, että voi olla, että pysy aina porukassa top 5, pysy aina siinä, iske näin paljon ja näin kovaa silloin, että et on vähän tehtäviä siinä kisassa, että ei sitä viikkokisa ajaa niinku normikisana, vaan niinku treeninä. Matti nosti käden ja niin, kommentoi siis, viikkokilpailutoimintaa. Niin siis, nehän on just niin kuin sä sanoit, ABC ja kisoja, että kai ne, kun urheilija kasvaa, niin tällaiselle kuntoilijalle niin kuin mulle, niin viime kesänä ne oli ihan niin kuin pääkilpailua, noi Piantsi Cupin kilpailut, ja sitten taas jollekin muulle, että kun mä ajan autolla ja vien kamat sinne ja menen, niin joku ajaa sinne 30 kilsaa jonnekin ja ajaa tunnin jotakin ja sitten tulee pois sieltä. Ja se on siellä valmennusohjelmassa silloin joku, niin kuin, joku ihan muu motiivi kuin, että jos siellä sattuu voittamaan, niin hyvä niin, jos ei voita, niin sittenpä nyt ei voittanut. Niin, et kai ne on, niin kuin, koska mun mielestä se on myöskin sitä päänhoitoa, varsinkin nyt kun oli koronavuosi takana, että jos sulla on niin kuin kilpaurheilija, ja sä sanot, että ei me nyt kilpailla, kun sehän on hirveä halu, niin kuin, että jos sä oot jotain treenannut, niin kyllähän sä haluat sinne niin kuin kilpailutilanteeseen, sä haluat. Et mun mielestä se olisi niin kuin ongelmallista, että jos urheilija sanoisi, että ei me nyt, että mä en nyt mielellään niin kuin kilpailisi, että mä treenailisin vaan. Et kyllä kai sitä, toki ei koko ajan voi kilpailla, mutta niin kuin mä näen, että se on myöskin sitä semmoista, aina kun siinä joku toinen lähtee vierelle, niin se muuttaa sitä tilannetta jollakin tavalla. Joo, lähinnä sit se, mikä ehkä se, mikä tulee just mieleen, on se, että niitä on sitten ehkä vähän liikaa. Että Piantsi Cupin kisatkin on tunnin mittaisia, niin viime vuonnakin, sit kun ne kisat alkoi, niin sit niitä oli joka viikonloppu. Sitten on tietysti aina, ei ole sitä ongelmaa, etteikö haluaisi kilpailuihin mennä, vaan aina kaikkialle ja joka paikkaan. Niin, lähinnä niin kuin fyysistä kuormitusta minä niin kuin mietin sitä ja miten siinä kilpailukaudellakin pitäisi, että se kunto säilyy. Sitä jos ajaa vaan kisaa, niin se ei ehkä sitten ole hyvä pidemmän päälle. Teppo, ole hyvä, kommentoi meidän keskustelua. No, Petteri kertoi minusta sen varsin mainiosti. Oma urheilijani ajavat Piantsi Cupin kisoja, jos sattuvat olemaan kinkeripiirillä, ja se on heillä sen viikon kova harjoitus jollakin eri teemalla. He saattavat ajaa taktisesti tosi tyhmästi, mutta noudattavat sitä teemaa, joka sille kilpailulle on määritetty. Ei menestyksestä, vaan tekevät siitä itselleen viikon erittäin kovan harjoituksen. Joo. Kun sitä ei yksin oikein tai pysty, mutta se on äärimmäisen vaikea simuloida kilpailutilannetta ja kovaa harjoitusta yhdessä. Pesa, saitko tästä ajatusta itsellesi? Joo, kyllä. Et entä jos kaikki kilpailut ei olisikaan sellaisia, kilpailuja on hyvä käydä niin kuin tuli esille, koska siellä tulee kuitenkin ne muut urheilijat mukaan siihen, mutta jos jokainen kilpailu ei olisikaan sellainen niin merkityksellinen kisa, jos se onkin vaan silleen, että käydään tekemään se viikon kova treeni siellä Piantsi Cupissa ja sitten seuraavana päivänä taas treeni jatkuu siinä, missä pääkilpailuihin ehkä tehdään valmistavia harjoituksia ja kevennetään harjoittelua, niin ehkä ne arkikilpailut menee sitten silleen, että ne on niin kun, niihin on kiva mennä sen takia, että joku järkkää niitä. Ja Matin esimerkki, että sinne kisapaikalle voi fillaroida, vaikka maantiepyörällä fillaroisi kisapaikalle, ajaisi maastopyörällä kilpailu ja maantiepyörällä fillaroi kotiin, niin siinähän on komea päivä edellyttäen, että kisa on järkevällä etäisyydellä. Joo, kyllä. Varmaan semmoista suunnitelmallisuutta pitää, niin kun, että täytyy ne kalenterit kaivaa esiin, ettei ne tuu sitten syliin ne
kisat, että siinä mielessä ehkä semmoista pitää niin kuin, siinä pitää niin kuin parantaa. Että täytyy katsoa ne kisat niin kuin paremmin etukäteen. Joo, ja ehkä etenkin siinä kohtaa, kun nostit aikaisemmin esille, että teilläkin on arvokilpailuihin tähtäintä ja oli pääkilpailua jo vähän tiedossa, niin silloin ehkä just se, että silloinhan ei kannata myöskään henkisesti välttämättä kuormittaa liian raskaaksi tehdä jokaista arki-illan kisaa tai kymppitempoa. Että se kymppitempo nyt on kymppitempo, vaikka sen ajaisi vähän maltillisemmallakin valmistautumisella. Hyvän treenin saa joka tapauksessa. Matti, pääset jatkamaan. Joo, mitähän mä olin nyt sanomassa, mä kadotin ajatuksen tuosta. Niin, siis sitä, että mikä, ehkä se on niin kuin valveutuneemmille valmentajille, että mikä on paljon kilpailua ja mikä on vähän, niin sekin varmaan sitten riippuu iästä ja muusta, että kun käsityksen mukaan niin kuin Hollannissa junioreilla on jonkunnäköinen tämmöinen kortti, mikä pitää näyttää, että kun kuitenkin siitä maasta löytyy niin kuin samalle päivälle useampia kisoja ja sitten kun on yleensä hän tässä niin kuin vanhemmillahan yleensä niin kuin mopo lähtee käsistä, niin sitten kun joku haluaa jotain juniorinsa kilpailuttaa, niin sitä viedään niin kuin aamusta, niin kuin, että saatat ajaa vaikka 7 kisaa tai niin kuin joka päivä voisi ajaa kisaa. Niin kuin löytyy, joka päivä löytyy lähtö jostakin lähinurkilta, jos sinne haluaa mennä, niin se, että mun näkemyksen mukaan, niin kuin, että jos puhutaan piansikapeista, mitkä kestää tunnin, niin ne ei ole kovin kuormittavia kisoja nyt, jos on niin kuin vähänkin vanhempi urheilija, jolla on jonkinnäköinen peruskunto. Ja sitten varsinkin, jos ne ajetaan sille, että siinä nyt ajetaan, niin kuin, se on tämmöistä hauskanpitoa sen valmennusohjelman puitteissa. Ja sitten, mutta maastokisat nyt sitten on aika kovia sitten tunnin kisa. Niin, en mä tiedä niitä. Mä en ajoin vaan niitä maastokisoja viime vuonna ja mä selvisin niistä. En mä tiedä, se on kans, että miten sen sitten niin kuin, onhan se kova tietysti joo, että jos niin kuin, en mä pysty ajaa kuin anakynnyksellä sen tunnin siinä alapuolella ja välillä yläpuolella, kun mä oikein haluan oksentaa, mutta en mä tiedä. Mun mielestä ei meillä niin kuin, urheilijat, jotka ajaa sen tunnin, niin se on semmoinen kovan treenin tunni. Tunti kun mennään, niin vaikka nyt mentäisiin vähän rapsakamminkin, niin ei se, kyllä se ihan seuraavana päivänä niin kuin jatkuu, että siinä ei ole mitään semmoista ihmeellistä niin kuin, tietysti, kun se on nuori urheilijat, kyse sitten ehkä voi olla, mutta en tiedä. Siis mun kysymys olikin se, että mikä on paljon ja mikä on vähän, niin varmaan sitten tietysti riippuu urheilijasta ja urheilijan vaiheesta siinä omassa kehityksessään. Joo, siis mikä on paljon ja mikä on vähän, niin riippuu varmasti siitä, että mitä urheilija tavoittelee. Minne tähtää. Tietenkin täytyy muistaa, että viikossa on vain 7 päivää, joten 6 päivää, jos kilpailee lyhyitä kilpailuja, niin se on aika rankkarasti. Ja sitten toi oli ihan hyvä, minkä Matti nosti esille, että kenen ehdoilla niitä kilpailuja siinä kohta mennään. Eli onko se urheilija vai onko se auton kuljettaja, kuka päättää, että tänäänkin kilpailemme. Mutta meillähän varmaan kaikilla valmentajilla on tietty määrä kovia harjoituksia, kun urheilijat tekee viikkoon. Sitten on tietty määrä peruskestävyysharjoittelua, mikä mahtuu viikkoon. Ja jos me ajatellaan, että kova harjoitus osuu varmasti kerran viikkoon vähintään sille urheilijalle, niin ehkä se tunnin mittainen kisa on se viikon kova harjoitus. Kuten tässä useampikin edellä on sitten todennut asiaa. Tietenkin täytyy olla vain järkevät ne seuraavat päivät siitä, että miten se harjoittelu jatkuu. Että jos ajaa tunnin kovan kisan tiistaina, niin ei sitten kannata keskiviikkona kyllä sitä tunnin kovaa harjoitusta tehdä, mikä ohjelmassa on. Että kysehän on siitä rytmittämisestä. Erittäin hyvää keskustelua. Ei olla ollenkaan pahoillamme siitä, että lähdemme laajentamaan aihettamme vuosisuunnitelmasta tähän, koska kilpaileminen on oleellinen osa sitä, mihin me meidän vuosisuunnitelmaa tarvitsemme.
tai jokin tavoite. Se ei aina ole välttämättä kilpailu, jos valmentaa vaikkapa kuntoilijoita, mutta se kuntotapahtuma on se tavoite ja sen ympärillehän se homma rytmittyy. Onko Vesa, olemmeko saaneet vastattua suurin piirtein tai luotua keskustelua sen pohjalta, mitä pohdit? Emme pyri vastaamaan mihinkään, vaan pyrimme luomaan keskustelua. Niin, näin on. Sellaista jatkuvaa mietintäähän tämä niin kuin on. Että siinä mielessä vähän hämmentävä. Mulla on itsellä hiihtotausta niin kuin juniorina ja nyt muutaman vuoden on ollut pyöräilyhommissa mukana ja niin poispäin. Niin tämä on tavallaan vähän sellainen hämmentävä asia se, että nämä pyöräilyssä niin kuin esimerkiksi ammattilaisten kilpailumäärät ja ajomäärät muutenkin, se niin kuin harjoitusmäärät ja sitten, niin ne on aika huimia. Että joskus miettii sitä, että jos joku vaikka maailmanmestaruuskisoihin, niin panostaisikin joku ammattilainen pelkästään siihen MM-kisaan, eikä ajaisi sitä ammattilaiskiertuetta, että niitä kymmeniä kisoja, niin voisiko siellä niin kuin joku menestyä sillä vai... Se on tavallaan vähän hämmentävää, että ne urheilijat pysyy niin, kuin niin kovassa kunnossa, vaikka se rääkki on niin kova. Se on niin kuin, ajattelee, että ne limitit on aika korkealla, että miten paljon niin kuin kestävyysurheilija voi kuormittaa. Toisaalta se on aika paljon, että jos peruskestävyys ajookin sitten, että eihän se nyt ole mitään maksimilla menoa, mutta kuitenkin, että se on vähän semmoinen asia, joka mietityttää ja sillä vieläkin ihmetyttää tässä, että miten tähän pitäisi suhtautua. Teppo, ole hyvä. No joo, Vesalle kommentti, että ammattilaispyöräily eroaa aika totaalisesti tästä meidän kotimaisesta pyöräilystä, eikä niitä ehkä kannatakaan verrata keskenään. Siinä mielessä ammattilaiset tekee sitä työkseen ja se kilpailu on heidän työtään, jossa he näyttää osaamisensa ja arvonsa. Ja kisoja on paljon ja pyöräilijä tehdään talvella. On se sitten amatööripyöräilijä tai ammattilainen ja ne reenit tehdään talven aikana ja ammattilaiset sitten kilpailee. Heillä on riippuen kisaohjelmasta, niin kyllä kesän tai kisakauden aikana useita tai ainakin pari selkeästi useamman viikon harjoitusjaksoa, jolloin he eivät kilpaile. Joo. Että sillä se saadaan pidettyä se isku päällä. Mutta tuohon haluaisin vielä palata näihin alkujuttuihin siitä, että mitä on nyt tässä muuttunut vuosien mittaan, niin yksi kehityssuunta, josta en ole kovin mielissäni, on nuorien urheilijan kohdalla se, että somen maailma ja sen kaikki mahdollisuudet tuovat esille ehkä vääränlaisia kuvia tai harjoittelua meidän nuorille urheilijoille. Ei ole mitenkään ihmeellistä, että meillä 17-18-vuotias urheilija ihmettelee, miksi hän ei pysty ajamaan 30 000 pyörällä vuodessa tai miksi hän ei pysty kilpailemaan 4 kertaa viikossa. Onko hän jotenkin huono tai eikö hänellä ole lahjoja tälle pyöräilyn, puhun nyt maantiepyöräilystä lähinnä. Että. Ja sitten netistä imuroidaan ja katsotaan harjoituksellisia urotekoja, joihin on erikoistuneita ihmisiä maailmalla aika paljon.
talvella tehdään 8 tunnin hiihto- tai pyöräilylenkkejä, ja sitten meidän nuoret ihailee näitä suorituksia ja on ihmeissään, kun minä en pysty. Tai jopa ottavat valmentajaan yhteyttä ja ihmettelee, kun mun harjoitusohjelmassa ei tällaisia ole. Ja lähes poikkeuksetta minun kokemuksen mukaan nämä sankarit, jotka tekee urotöitä talvella, niin eivät kyllä sitten ole kesällä kovinkaan kummoisesti esillä, podiumista puhumattakaan. Tämä on haaste. Meillä nuoret urheilijat imee netistä vaikutteita, ja niitä vaikutteita on siellä mielin määrin. Mites kun meillä on mukana on Niemen Tapio, joka on vielä vanhemman liiton mies kuin itse olen, niin onko sinulla kommenttia tähän, miten sinä olet nähnyt, että tämä meidän pyöräilyskene on muuttunut tässä vuosikymmenten aikana? No siis, vaan se nyt muuttunut näiden mittareiden ja näiden vouhutusten kanssa, että eihän toi perusasia mikään muuttunut, mutta tullut ne tuollaiset kaikennäköiset mittarit ja vouhutukset, en mä tiedä. Mä nyt kuitenkin mulla on omat systeemit ja ne on vanhat yksinkertaiset ja kyllä niillä nyt jotain on aikaiseksi saanut. En mä tiedä. Yksinkertaiset systeemit vanhaan malliin, niin mä luulen, että sillä tulee se paras tulos. Mittarit sitten myöhemmin. Tässä oli oikeastaan, itse koin, että kaksikin hyvää mielipidettä. Eli Teppo kuvaili oikein mainiosti, että miten nykynuorilla on itse törmännyt ihan samaan. Katsotaan netistä, että millaisia harjoitusohjelmia sinne joku piirtää ja joku harjoittelee 28 tuntia viikossa marraskuussa ja sitten nimenomaan sitä, että vähän kyseenalaistetaan, että miksi me ei tehdä tätä näin. Se on varmasti ajan kuvallinen ilmiö ja se vaatii omasta mielestäni valmentajalta kykyä perustella urheilijalle asioita, miksi jotakin tehdään jollain tavalla. Ja se vaatii myös valmentajalta vahvaa uskoa siihen omaan valmennukselliseen prosessiinsa. Eli siinä, että jos joku ajaa marraskuussa 28 tuntia pyörää, niin se on varmaan osa hänen prosessiaan. Mutta urheilijallehan on helppo, jos uskoo itsensä, niin perustella se, että miksi me teemme marraskuussa näin, koska keväällä on maaliskuussa se leiri, jossa meidän pitäisi sitten pystyä tekemään näin. Ja ehkä mä vedän tästä sen pienen aasinsillan siihen vuosisuunnitelmaan, jotta mä saan meidän päivän teemaa kuljetettua mukana, että urheilija kun tietää sen suunnitelman kautta, että marraskuussa voidaan tehdä näitä asioita, mutta näkee sinne tulevaisuuteen, että kesäkuussa, heinäkuussa odotetaan tehtävän sitten taas tiettyjä asioita, niin hän saattaa saada uskon siihen prosessiin, millä häntä valmistetaan siihen kilpailukauteen, saati sitten tuleviin vuosiin. Ja Tapio veti oikeastaan mainiolla tavalla yhteen, minkä voisi ehkä ottaa sillä, että aika yksinkertaista touhuahan se valmentaminen loppupeleissä on, jos siitä ei tehdä liian vaikeaa. Se on sääli, että meillä ei Tapion kanssa ollut mikrofonia mukana, kun kesällä kupittaan velodromilla häntä pääsin haastattelemaan vähän pidemmän kautta. Sieltä tuli paljon hyviä ajatuksia ja sitä sain itselleni sitä ajan kuvaa, mitä on tehty
tietyssä vaiheessa aikaa eri lailla kuin nykyään, mutta sitten toisaalta sieltä nousi paljon niitä aika simppelejä perusasioita esille. Harjoitellaan riittävästi, levätään riittävästi, harjoitellaan yhdessä, ei sooloilla ihan hirveästi, vaan noudatetaan sitä jotain linjaa. Mä vähän nyt ehkä Tapio oikaisen sitä keskustelua, jotta se sopii paremmin meidän päivän agendaan, mutta Tapio kertoi, kun mä kysyin, niin miten aikanaan tullin leirit pyörivät ja mikä niissä oli hyvää. Ja se niin kuin mulle välittyi siitä se juurikin, että urheilijat sitoutui tekemiseen ja sitoutui siihen juttuunsa. Ja se on ehkä se myös, mikä tuossa Tepon puheenvuorossa tuli, että urheilija on saatava luottamaan siihen juttuunsa, että se some ei mene ohitse, kun joku tekee jotain hassua, koska typerää ei varmaan saa sanoa, mutta tekee jotain sellaista, mikä ei välttämättä omaan valmennusohjelmaan mahdu. Mutta nämä oli oikeastaan erittäin hyviä mielipiteitä kokeneilta valmentajilta, ja meillä on vielä 3 minuuttia mahdollisuus kommentoida niitä. Haluaako joku tarttua edelliseen parin puheenvuoroon? Eikä haittaa ollenkaan, vaikka ei tarvitse. Teppo, ole hyvä. Sanoitkin tuossa jo, ja Tapion suulla se tuli selkeästi, että harjoittelun on oltava yksinkertaista. Sen on oltava niin yksinkertainen se päivän harjoitus, että kun urheilija sen on ohjelmasta katsonut, niin hän muistaa sen, eikä hänen tarvitse kirjoittaa sitä lapulle ja ottaa harjoitukseen mukaan. Me tehdään ehkä liian hienoja ja kikkaillaan vetojen ja palautusten ja sekuntien kanssa. Ja se on ihan pimplausta minun mielestä. Siis urheilijan pitää kotoa lähtiessään tietää se harjoitus ja hänen pitää pystyä se toteuttamaan ilman, että hän soittaa valmentajalle tai kysyy valmentajalta, miten tämä pitikään tehdä. Tästä saadaan oikeastaan mainio lopetus meidän päivään loppuverran muodossa, eli siinä missä pidetään harjoitukset yksinkertaisina, pidetään myös ne harjoitus- ja kilpailuviikot yksinkertaisina ja rakennetaan simppeli suunnitelma siihen vuoteen, jonka perusteella lähdetään etenemään. Rakettitiedettähän tämä ei ole, joten ei sitä kannata väkisin koittaa rakettitieteeksi myöskään vääntää. Toisaalta, kuten tekin kaikki osoitatte, niin valmentaminen on jatkuvaa oppimista, toisten valmentajien kuuntelemista ja omien ajatusten vahvistamista. Ja sen takia on hienoa, että tänään pystytte taas antamaan 1,5 tuntia aikaanne, jotta toivottavasti mahdollisimman moni oppisi jotain tästäkin kerrasta. Meidän seuraava valmentajafoorumi on helmikuussa. About samoille paikoille kuukautta tähän niin kuin kuukauden puolivälin jälkeen, todennäköisesti keskiviikkopäivä silloinkin. Jos tulee aiheajatuksia, saa laittaa sähköpostilla tulemaan. Katsotaan, pystytäänkö toteuttamaan. Kaikkia toiveita ei tietenkään pystytä toteuttamaan. Oli oikein hienoa, että pääsitte tänään mukaan. Teppo, erittäin paljon kiitoksia hyvästä keskustelusta, hyvistä ajatuksista ja siitä, että pystyit antamaan taas niin kuin vähän erilaista pitkän kokemuksen näkemystä tähän meidän Suomen pyöräilyn valmentajafoorumeihin tältä talvelta. Kiitos, että saan olla mukana. Hyvää keskustelua. Hyvä.
ei muuta kuin kaikille kiitokset tästä illasta. Jatketaan helmikuussa. Oikein mukavaa illan jatkoa kaikille. Moikka. Morjes. Moikka. Moro. Kiitos. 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 Moi.